Morjesta. Mä olen tässä, voisiko sanoa, kevyellä partioreissulla. Painun vaalitelineeltä toiselle. Näissä vaaleissa on meidän vaalikylttejä tuhottujen ennätysmäärä. En tiedä, luuleeko joku, että siitä on jotain hyötyä. Jos luulee, niin se on kyllä väärä luulo. Mut sen sijaan, että mä kehuisin itseäni, niin mä ajattelin perustella sen, että minkä tähän persoja kannattaa äänestää. Ja siinä on presidentillisesti 3 pointtia. Yksi on se, että Kouvolan päätöksenteko se on aika liikuttavan samanmielistä. Tarkoittaa käytännössä sitä, että kokoomus määrää, mitkä biisit vedetään ja missä tahtilajissa, ja ne 2 muuta soittaa sitten tampuriinia taustalla. Me ollaan yritetty tuoda vaihtoehtoja ja asioita keskusteluun. Ilman meitä Kouvolan päätöksenteko olisi sellaista, voisiko sanoa, seisovan veden politiikkaa. Toinen on se, että meillä ei ole mitään järkyttävää ryhmäkuria. Meillä porukat saa aika itsenäisesti äänestää niin kuin sinne haluaa. Sitä huolimatta, kun on äänestyksen aika tullut, niin meillä äänestetään ryhmänä hyvin vahvasti ja samanmielisesti. Se taas johtuu siitä syystä, että meillä on samalla tavalla ajattelevia ihmisiä tässä meidän porukassa. Ja silloin ei tarvitse pahemmin renata asioiden kanssa. Kolmas on sitten se, että me ollaan ihan oikeasti ja aika kirkkain silmin voi myös tämän sanoa, yritetty ajaa kuntalaisten etua. Kun me ollaan esitetty näitä vaihtoehtoja ja kyseenalaistettu niin erinäisiä järkyttävän kalliitakin hankkeita, niin se ei tarkoita sitä, että me oltaisiin tehty sitä riidan haastamisen tai renaamisen ilosta. Me ollaan tehty sen takia, että me halutaan tehdä asioita oikein. Ja se, että me halutaan tehdä asioita oikein, on minusta erittäin hyvä perustelu äänestää ylipäätänsä perussuomalaisia.